Niin, meidän rakas Molteni otettiin pois tuossa äsken turvallisuussyistä. Sanoit, että saattaa räjähtää tässä matkalla. Ja... Onhan sen sulta oma lapsi käsistä. Mitä sä olisit tehnyt siinä pallolla tässä matkalla? Silittänyt sitä? Silittänyt sitä ja pitänyt hyvänä. Että sielläkin se on niinku siitä, mikä se on Tom Hanksin leffa Cast Away, missä on se lentopallo. Ootko sä nähnyt sen? Oot joo sairaala. Mulla on vähän samanlainen. Meistä on tullut ystäviä sen pallon. Urheilusanomissa. Kukas siellä on muu? Kenraali itse kannessa. Excuse me. This is your son. Yes. We're gonna inflate it. I don't want to be on any allowed to bring football or basketballs or anything. We got it from security. What? Probably the inside. So do you have two options? You have two options: to take it off or to empty it with air. Empty it. Yes. Yeah. Kerran meillä, mikä tämä aiheutti tilannetta, tämä kone ei ole ilman. Mistä on kysymys? Kuulemma siis, niin joku oli tuonut koripallon lentokoneeseen ja se on aiheuttanut, se on räjähtänyt tuolla jossain takana, aiheuttanut jotain sähköongelmia, ymmärtääkseni, jotain piuhoi kärähtänyt. Ja tähän ollaan jemmattu näitä meidän susiengikamoja, että ne ehkä ymmärtäisi. Yhdistä meitä. Eli Molteni tosiaan, mikä vietiin tuossa. Niin. Meidän lento Tukholmaan peruttiin. Syynä ei ollut välttämättä meidän palloa. Saattoi olla syy oli Electronical Pump. Joo, osa syy Molten luettiin rivien välistä. Mutta nyt siis meidän Moltenit tyhjennettiin aivan turhaan. Ja ne ei suostu pumppaa sitä. Mä kysyin, sait tuiman vastauksen. Nope. Ei. Mut nyt joo. Meillä yritetään nyt siis säätää jotain korvaavia lentoja. Me toivotaan tässä nyt, että päästäisiin suoraan Barcelonaan. Kyllä. Mutta katellaan. Luultavasti ei. Tässä mennään. Meidän Molteni on pahoinpidelty. Niin tämmöisestä stadissa jonkun syyttä, jos oikein näin. Niin. Henkka tässä säätää meille nyt jatkolentoja. Meillä on onneksi löytyykö sieltä se, että me ollaan jatkamassa sieltä Tukholmasta? Rauhoittavat mukana. No ei se auta, kun meidän pitää olla Bilbaos huomenna. Pistikö päälle? Joo. Etkä ikin sano mitään. Vai niinkään. Siitä on, se voi leikkaa sitä. Joo, ollaan tosiaan täällä Helsinki-Vantaan kauniilla lentokentällä kauniissa säässä ja noin. Niin joku 7 tuntia sitten niin piti lähteä lentoon Tukholmaan, Arlandalle, josta olisi ollut jatkoyhteys Barcelonaan. Niin konehan ei lähtenyt sitten kuitenkaan ilmaan ja muutamien mutkien jälkeen niin saatiin sitten uusi lento tuohon illaksi. Pitäisi olla sitten vähän ennen 10 Barcelonassa illalla ja huomisaamuna sitten Bilbaossa, mikä tärkeintä. Ja onni onnettomuudessa täältä löydettiin kohtalon toveri Samuli. Ja hän on saman dilemman edessä tässä ja yhdessä matkataan sitten ja hän on myös kaverit Porkon tai Korissingin kanssa menossa kattoo kisoja ja se on kaikki Suomen peleihin kanssa liput. Ja on joo. Meitä on 7 jengiläistä on ja ihan makea. Ne odottaa siellä kovaa. 2 päivää sitten jo mennyt sinne, että odottaa, että viimeinen soturi pääsi paikalle. Joo. Täältä ollaan tulossa. Niin, uusi yritys. Me ollaan autettu tässä ennenkin. Nyt on niinku kaikki laitettu viimeisen päälle kondikseen. Moltenista on ilman pihalla ja älä ota sitä esille siellä koneessa. Älä ota sitä esille. No niin, nyt ollaan sitten Barcelonassa vihdoinkin. Mikä tää oli? Centre Nord bussiasemalla ja tästä me lähtee bussi iltaan. Ja aamulla ollaan perillä, vihdoinkin hotellilla. Noin puoli vuorokautta myöhässä, mutta on parempi myöhään kuin ei milloinkaan.
uusia haasteita kohti.